Hei rakkaat kuulijat! Tänään opit taas, miten puhut suomeksi työstäsi. Näytämme, miten voit puhua työstäsi selkeästi ja varmasti. Annan paljon esimerkkejä ja opimme tärkeimmät lauseet ja sanat. Näin kaikki oppivat askel askeleelta. Kuulostaa hienolta. Monet oppijat eivät tiedä, miten puhua ammatistaan suomeksi. Se on aivan normaalia. Oma työ voi olla hyvin henkilökohtainen asia. Siksi siitä on tärkeää puhua. Miksi valitsit tämän aiheen tälle päivälle? Koska työ koskee jokaista. Jokaisella on ammatti tai on vasta matkalla siihen. Olitpa lääkäri, opettaja tai muurari, me kaikki teemme työtä ansaitaksemme rahaa. Kun tunnet oikeat sanat, tunnet olosi varmemmaksi. Lisäksi suomen kielessä on monia mielenkiintoisia ilmauksia, jotka oppii helposti. Ja nyt kysymys teille. Mikä on teidän ammattinne? Mitä teette työksenne? Kirjoittakaa se mielellään kommentteihin. Teettekö nyt töitä vai opiskeletteko? Tai suoritatteko ammatillista koulutusta? Kirjoittakaa sekin kommentteihin. Voit esimerkiksi kirjoittaa: minä työskentelen myyjänä, tai olen ammatiltani opettaja. Tai kirjoitat: opiskelen lääketiedettä, olen opiskelija. Tai suoritan kokin ammattitutkintoa. Jos sinulla ei ole työtä, voit kirjoittaa: etsin työtä. Tai olen vielä koulutuksessa. Kirjoita yksi lause itsestäsi kommentteihin. Harjoittele näin kirjoittamista. Silloin tunnet olosi varmemmaksi, kun puhut työstäsi suomeksi. Muistan ensimmäisen työni tarjoilijana Suomessa. Olin hyvin hermostunut. Oi, kerrothan lisää. Kuulijamme varmasti tunnistavat tämän. Työskentelin ravintolassa. Asiakkaat esittivät paljon kysymyksiä. En ymmärtänyt kaikkea. Kuuntelin tarkasti ja kirjoitin uudet sanat ylös. Opin sanoja, kuten tilaus, lasku ja juomaraha. Kotona harjoittelin näitä sanoja joka päivä. Erittäin hyvä esimerkki. Juuri tällaisia tilanteita haluamme tänään helpottaa. Mitä aiheita käsittelet ensin? Suunnitelmassamme on 4 osaa. Ensin puhumme eri ammateista ja tärkeistä sanoista, jotka liittyvät niihin. Sitten puhumme opiskelusta, koska monet teistä vielä opiskelevat. Sen jälkeen puhumme eläkkeestä niille, jotka eivät vielä tiedä. Se on aika työn jälkeen. Silloin on vanhempi, on tehnyt pitkään töitä ja saa rahaa valtiolta. Ok, todella mielenkiintoista. Mutta siinä oli vasta 4 osaa. Mitä siis teemme lopuksi? Lopuksi puhumme työn ikävistä puolista. Stressi, loppuun palaminen ja myös alikuormitus. Nämä ovat todellisia ongelmia, joita monilla ihmisillä Suomessa on. Työ voi olla hyvin kuormittavaa. Keskustelemme myös siitä, miten arjessa selviää ja elää terveellisesti ja onnellisesti. Kuulostaa selkeältä. Olen valmis. Aloitetaan ensimmäinen osa. Ensin opimme, miten kerrot, mikä ammattisi on. Tätä lausetta tarvitset usein, kun puhut työstä. Juuri niin. Moni oppija miettii, miten tämän sanoo oikein suomeksi. Hyvin yksinkertainen ja tärkeä rakenne on: minä työskentelen tarjoilijana tai työskentelen myyjänä. Tätä rakennetta käytetään hyvin usein. Voit myös sanoa: olen ammatiltani opettaja tai olen ammatiltani mekaanikko. Molemmat muodot ovat oikein ja hyvin tyypillisiä Suomessa. Voit käyttää niitä arjessa helposti. Nyt tiedämme, miten kerrotaan omasta ammatista. Mutta miten kysyt toisen ammatin? Tämä on todella hyvä kysymys. On olemassa helppoja ja kohteliaita kysymyksiä, joita käytetään usein.
Mikä kysymys on tärkein? Helpoin kysymys on, mitä työtä teet? Tämä kysymys kuullaan arjessa hyvin usein. Entä jos haluaa olla kohteliaampi? Silloin voi sanoa, mitä te teette työksenne. Tätä muotoa käytetään esimerkiksi töissä tai tuntemattomille. Onko vielä muita kysymyksiä? Kyllä. Voit myös kysyä, mikä on ammattisi tai mikä olet ammatiltasi? Nämä kysymykset sopivat keskusteluun kollegoiden tai uusien ihmisten kanssa. Usein tulee sen jälkeen kysymys, missä työskentelet? Aivan. Tätä kysymystä kuulee hyvin usein. Voit vastata helposti, työskentelen toimistossa. Tai työskentelen yrityksessä. Nämä ovat lyhyitä ja selkeitä vastauksia, joita voit käyttää arjessa. Halutessasi voit kertoa tarkemmin ja antaa lisää tietoa. Esimerkiksi, Voit sanoa esimerkiksi, työskentelen ravintolassa keskustassa tai työskentelen yrityksessä Helsingissä. Näin toinen ymmärtää paremmin, missä työskentelet. sen jälkeen kysytään usein, mitä työssä tehdään. Oikein. Tyypillinen kysymys on, mitä teet työssä? Tähänkin voi vastata helposti. Voit sanoa, työskentelen ihmisten kanssa tai työskentelen tietokoneella. Nämä vastaukset ovat hyvin yleisiä, mutta tärkeitä. Voit myös olla tarkempi. Aivan. Voit sanoa, autan asiakkaita tai myyn tuotteita. Nämä lauseet sopivat moniin ammatteihin ja ovat hyvin hyödyllisiä. Nyt puhumme työajasta. Kyllä, tämä on hyvin tärkeä aihe. Tyypillinen kysymys on, teetkö koko päivä vai osa-aikatyötä? Voit vastata, teen koko päivä työtä tai teen osa-aikatyötä. Nämä sanat kuulee työpaikalla hyvin usein. Kysytään myös työajoista. Aivan. Voit kysyä esimerkiksi, mitkä ovat työaikasi? Silloin voi sanoa, työskentelen maanantaista perjantaihin tai työskentelen viikonloppuna. Voit myös yhdistää nämä lauseet. Joskus kysytään myös tiimistä. Oikein. Silloin kysytään, työskenteletkö yksin vai tiimissä? Mahdollinen vastaus, työskentelen tiimissä. Tai työskentelen yksin. Tämä kysymys auttaa ymmärtämään työtä paremmin. Nämä kysymykset ovat erittäin hyödyllisiä. Kyllä, ne auttavat arjessa paljon. Kun harjoittelet näitä kysymyksiä ja vastauksia, tunnet olosi varmemmaksi. Voit sanoa ne ääneen tai kirjoittaa ne. Näin opit askel askeleelta puhumaan työstäsi suomeksi. Älä pelkää virheitä. Juuri niin. Virheet kuuluvat oppimiseen. Harjoitus tuo varmuutta. Kun sanoo työskentelevänsä tarjoilijana, tulee usein lisää kysymyksiä. Totta. Kun sanot, työskentelen tarjoilijana, monet haluavat kuulla lisää. Hyvin tyypillinen kysymys on, miksi olet tarjoilija? Tämä kysymys on ihan normaali ja ystävällinen. Monet haluavat vain tietää ihmisestä enemmän. Oikein. Yksinkertainen vastaus on, olen tarjoilija, koska pidän työstä ihmisten kanssa. Voit myös sanoa, olen tarjoilija, koska löysin työn nopeasti tai koska voin työskennellä joustavasti. Tai koska haluaa harjoitella suomea. Juuri niin. Monet sanovat myös, olen tarjoilija, jotta opin suomea. Se on hyvin rehellinen ja hyvä vastaus. Sen jälkeen tulee usein seuraava kysymys. Mitä teet tarkasti työssä? Tämän kuulee hyvin usein. Siihen voi vastata rauhallisesti ja yksinkertaisesti. Esimerkiksi, palvelen asiakkaita tai otan tilauksia ja tuon ruokaa ja juomia. Voi myös sanoa, kassaan tai työskentelen baarissa. Nämä ovat tyypillisiä tehtäviä. Aivan. Tärkeitä sanoja tässä työssä ovat asiakas, tilaus, ruoka, juoma, lasku ja tippi.
Kun tunnet nämä sanat, voit puhua työstä paremmin. Silloin tunnet olosi varmemmaksi. Oikein. Ihmiset kysyvät usein myös työajoista. Esimerkiksi, milloin teet töitä? Tai työskenteletkö viikonloppuna? Ja miten vastataan? Voit sanoa, teen ilta- ja viikonlopputöitä. Tai työskentelen osa-aikaisesti ravintolassa. Nämä lauseet ovat myös hyvin tärkeitä. Joskus kysytään myös, onko työ raskasta. Kyllä, se pitää paikkansa. Silloin voi sanoa, työ on joskus stressaavaa, mutta pidän siitä. Tai työ on raskasta, mutta opin paljon suomea ja tapaan monia ihmisiä. Anna, sanoit, että sinusta tuli opettaja, kun lopetit tarjoilijan työn. Millaista se oli sinulle? Kyllä, juuri niin. Tarjoilijan työn jälkeen työskentelin opettajana. Alussa kaikki oli uutta ja vähän vaikeata. Voin kuvitella. Opettajan ammatti on hyvin tärkeä. Opettajat työskentelevät yleensä koulussa ja opettavat oppilaita. Aivan. Työskentelin koulussa ja näin joka päivä paljon oppilaita. Tärkeitä sanoja tässä työssä ovat koulu, oppilas, luokka ja oppitunti. Opettaa tarkoittaa selittää ja oppia asioita. Opetin suomea ja puhuin paljon oppilaiden kanssa. Hienoa. Opettajan tyypillisiä tehtäviä ovat opettaminen, selittäminen, kysymyksiin vastaaminen ja tehtävien antaminen. Opettaja seisoo usein luokan edessä. Kyllä. Puhuin paljon ja vastasin moniin kysymyksiin. Toinen tärkeä sana on tunti. Opettajilla on oppitunteja. Esimerkiksi, tänään minulla on 5 oppituntia. Aivan. On myös lukujärjestys. Oikein. Lukujärjestys näyttää, milloin on mikä luokka. Muita tärkeitä sanoja ovat tauko, läksyt ja koe. Oppilailla oli usein paljon kysymyksiä läksyistä. Se on ihan normaalia. Opettajat auttavat oppilaita oppimisessa. Siksi moni sanoo, pidän opettajan työstä, koska haluan työskennellä lasten tai nuorten kanssa. Minulla oli sama syy. Ihmiset kysyvät myös usein, miksi sinusta tuli opettaja? Helppo vastaus on, minusta tuli opettaja, koska pidän selittämisestä ja haluan auttaa toisia. Tai koska haluaa jakaa tietoa. Juuri niin. Se on erittäin hyvä syy. Opettajan työ on joskus raskasta, mutta myös hyvin merkityksellistä. Kyllä, opin paljon. Nyt olemme puhuneet tarjoilijan ja opettajan ammateista. Niissä puhutaan paljon ja työskennellään ihmisten kanssa. Mutta on myös monia ammatteja, joissa työskennellään enemmän käsillä. Aivan. Näitä ammatteja kutsutaan käsityöammateiksi. Käsityöläiset tekevät usein fyysistä työtä. He rakentavat, korjaavat tai käyttävät työkaluja. Tyypillisiä käsityöammatteja ovat muurari, sähköasentaja ja puuseppä. Näitä ammatteja näkee joka puolella. Kyllä. Käsityöläiset työskentelevät esimerkiksi työmaalla, verstaassa tai asiakkaan kotona. Tärkeitä sanoja ovat työmaa, työkalu, verstas ja asiakas. Ja usein tarvitaan erikoisvaatteita. Juuri niin. Esimerkiksi turvakengät, kypärä tai hanskat. Turvallisuus on käsityöammateissa erittäin tärkeää. Puhe on siellä usein hyvin suoraa. Se pitää paikkansa. Kuulee usein lyhyitä lauseita kuten, tämä pitää korjata. Tai, työ on valmis. Ja työtä tehdään usein tiimissä. Oikein. Tiimityö on tärkeää, siksi kuulee sanoja kuten kollega, auttaa ja tehdä yhteistyötä. Monet oppijat työskentelevät käsityöaloilla.
Kyllä. Siksi katsomme näitä ammatteja nyt tarkemmin ja opimme tärkeitä sanoja ja lauseita. Näin voit puhua suomeksi varmasti myös käsityöammateissa. Nyt puhumme opiskelusta. Opiskelu on monille tärkeä askel kohti työtä. Juuri niin. Monet oppijat opiskelevat nyt tai suunnittelevat opintoja tulevaisuudessa. Opiskelu valmistaa usein ammattiin. Opiskelija oppii tietoja ja kerää kokemusta tulevaa varten. Kaikki eivät opiskele, mutta aihe on silti tärkeä. Oikein. Ensin katsomme, miten sanotaan, että opiskelee. Yksinkertainen lause on, minä opiskelen tietojen käsittelyä. Tai opiskelen lääketiedettä. Voi myös sanoa, olen opiskelija. Tai olen naisopiskelija. Entä missä opiskellaan? Opiskellaan yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa. Esimerkiksi opiskelen Helsingin yliopistossa. Nämä ovat tärkeitä sanoja. Juuri niin. Tärkeitä sanoja ovat opiskelu, opiskelija, yliopisto ja ammattikorkeakoulu. Näitä sanoja kuulee usein. Ihmiset kysyvät usein myös, mitä opiskelet? Kyllä. Se on tyypillinen kysymys. Voit vastata helposti. Opiskelen taloutta tai opiskelen kasvatustiedettä. Sitten tulee usein seuraava kysymys. Juuri niin. Monet kysyvät silloin, miksi opiskelet sitä? Miten siihen voi vastata? Yksinkertainen vastaus on, opiskelen tätä, koska haluan myöhemmin työskennellä opettajana. Tai opiskelen tietojen käsittelyä, koska haluan myöhemmin työskennellä yrityksessä. Siis puhutaan tulevaisuudesta. Oikein. Tärkeitä sanoja ovat myöhemmin tulevaisuus ja ammatti. Opiskelu ja ammatti kuuluvat usein yhteen. Monilla oppijoilla on toiveita ja suunnitelmia. Juuri niin. Voi sanoa, suunnitelmani on hyvä tutkinto ja sitten hyvä työ. Tai toiveeni on työskennellä Suomessa. Nämä ovat kauniita lauseita. Kyllä. Nyt puhumme opiskelun arjesta. Monet ihmiset kysyvät, millaista opiskelu on. Miten sen voi selittää? Kyllä. Puhutaan siis opiskelun arjesta. Monet kysyvät, millaista opiskelu oikeastaan on. Muistan hyvin omat opintoni. Aluksi kaikki oli minulle uutta. Minulla oli samanlaista. Opiskelu on erilaista kuin koulu. Pitää oppia paljon itse. Tyypillisiä lauseita ovat, käyn luennolla, opin paljon. Kirjoitan tenttejä. Opintojeni aikana kävin usein luennolla ja opiskelin kotona. Juuri niin. Tärkeitä sanoja ovat luento, opiskelu, tentti ja tauko. Nämä sanat kuulee opinnoissa hyvin usein. Minulle opiskelu oli joskus stressaavaa, erityisesti ennen tenttejä. Tiedän tunteen. Voi sanoa, opiskelu on joskus stressaavaa, mutta mielenkiintoista. Monet opiskelijat kokevat näin. Monet opiskelijat tekevät töitä opiskelun ohella. Minäkin tein niin. Kyllä, se on hyvin tyypillistä. Monet sanovat, opiskelen ja teen töitä sivussa. Tai minulla on sivutyö. Minulla oli sivutyö kahvilassa. Tein töitä viikonloppuna. Minulla oli samanlainen tilanne. Sivutyö on pieni työ opiskelun ohessa, esimerkiksi ravintolassa, marketissa tai toimistossa. Tyypillisiä lauseita ovat, teen iltatöitä, teen töitä viikonloppuna. Opiskelu ja työ yhdessä olivat joskus raskasta. Kyllä, mutta siinä oppii paljon. Nyt puhumme kysymyksistä, joita kysytään usein.
Minulle tyypillinen kysymys oli aina, kuinka kauan vielä opiskelet? Aivan. Mahdollinen vastaus on, opiskelen vielä 2 vuotta. Tai, olen melkein valmis opinnoissa. Monet kysyivät minulta myös, mitä mä haluan tehdä valmistumisen jälkeen. Se on todella tärkeä kysymys. Voi sanoa, haluan työskennellä opettajana opintojen jälkeen. Tai, haluan työskennellä omassa ammatissani. Alussa en tiennyt sitä tarkasti. Se on aivan normaalia. Voi rauhassa sanoa, en tiedä vielä tarkasti tai en ole vielä varma. Se auttoi minua olemaan rehellinen. Juuri niin. Monilla oppijoilla on toiveita tulevaisuudelle. Minun toiveeni oli varma työ ja hyvä elämä. Se on hyvin tyypillinen toive. Voi sanoa, toiveeni on varma työ. Tai toiveeni on hyvä tulevaisuus perheelleni. Nämä ovat hyvin henkilökohtaisia aiheita. Oikein. Mutta kieli auttaa puhumaan niistä. Opiskelu, työ ja tulevaisuus kuuluvat yhteen. Miten tätä voi harjoitella hyvin? Voit harjoitella 3 helppoa lausetta. Ensimmäinen. Minä opiskelen. Toinen. Opiskelen, koska haluan työskennellä myöhemmin. 3. Toiveeni on hyvä työ. Nämä lauseet auttoivat myös minua alussa. Voit sanoa ne ääneen, kirjoittaa ne ylös tai kommentteihin. Harjoittelu on hyvin tärkeää. Näin oppii askel askeleelta. Juuri niin. Kenenkään ei tarvitse olla täydellinen, jokaisella on oma polkunsa. Minusta se on hienoa. Seuraavassa luvussa puhumme eläkkeestä ja myöhemmin työn vaikeista puolista. Nyt puhumme aiheesta, jota monet oppijat eivät vielä tunne hyvin. Puhumme eläkkeestä. Kyllä, sana eläke kuullaan usein, mutta moni ei tiedä tarkasti, mitä se tarkoittaa. Eläke on aika työn jälkeen. Kun on vanhempi eikä enää työskentele, saa rahaa. Tätä rahaa kutsutaan eläkkeeksi. Siis ei enää työskentele, mutta saa silti rahaa. Suomessa saa rahaa valtiolta, kun on tehnyt pitkään töitä. Tämä raha auttaa maksamaan arjen. Esimerkiksi vuokran tai ruuan. Tärkeitä sanoja ovat eläke ja eläkeläinen. Eläkeläinen on henkilö, joka ei enää työskentele ja saa eläkettä. Minun isovanhempani ovat eläkeläisiä. Monet eläkeläiset sanovat, olen eläkkeellä tai saan eläkettä. Milloin saa eläkkeen? Hyvä kysymys. Suomessa saa eläkkeen, kun on tarpeeksi vanha. Sitä kutsutaan eläkeiäksi. Eläkeikä on nyt noin 65 vuotta. Se on vielä kaukana monille oppijoille. Kyllä, mutta aihe on silti hyvä tuntea. Nyt puhumme säästämisestä eläkettä varten. Mitä tarkoittaa säästää? Säästää tarkoittaa, että laittaa rahaa sivuun. Ei käytä kaikkea rahaa, vaan säästää jotain myöhemmäksi. Esimerkiksi joka kuukausi vähän rahaa. Voi sanoa, säästän rahaa eläkettä varten, tai ajattelen tulevaisuuttani, Monet nuoret eivät vielä säästä. se on normaalia. Mutta monet ihmiset sanovat myöhemmin, olisinpa säästänyt aikaisemmin. Siksi on hyvä puhua aiheesta ajoissa. Mitkä sanat ovat täällä tärkeitä? Tärkeitä sanoja ovat säästää, raha, tulevaisuus, tili ja turva. Turva on hyvä sana. Kyllä. Monet ihmiset haluavat turvaa vanhana. He eivät halua huolia. Työskentelevätkö kaikki ihmiset eläkkeeseen asti?
Yleensä kyllä. Monet ihmiset työskentelevät vuosia, maksavat rahaa valtiolle ja saavat myöhemmin eläkettä. Sitä kutsutaan eläkejärjestelmäksi, eikö? Juuri niin. Eläkejärjestelmä on maanjärjestelmä, joka hoitaa eläkkeen. Se kuulostaa monimutkaiselta. Kyllä, järjestelmä on monimutkainen, mutta kieli on helppoa. Voi sanoa, teen töitä, maksan, saan myöhemmin eläkkeen. Se on ymmärrettävää. Monet ihmiset kysyvät myös, riittääkö eläke? Miten siihen vastataan? Voi sanoa, eläke riittää yksinkertaiseen elämään, tai monet ihmiset säästävät lisäksi. Siis he säästävät ylimääräistä rahaa. Juuri niin. Joillakin on myös yksityinen eläke. Se on rahaa, jonka säästää itse, ei valtiolta. Hyvä tietää. Nyt puhumme tyypillisistä eläkeaiheisista kysymyksistä. Mitä kysymyksiä kuulee usein? Esimerkiksi, milloin jäät eläkkeelle? Tai, haluatko jäädä aikaisin eläkkeelle? Ja miten vastaat? Voi sanoa, jään eläkkeelle 67-vuotiaana, tai en vielä tiedä. Se on rehellistä. Juuri niin. Voi myös sanoa, en vielä ajattele eläkettä paljon. Monet oppijat ajattelevat ensin työtä ja opintoja. Se pitää paikkansa. Mutta eläke kuuluu elämään. Työ, opiskelu ja eläke ovat kaikki osa elämää. Miten aihetta voi harjoitella? Voit harjoitella yksinkertaisia lauseita. Esimerkiksi, teen töitä, säästän rahaa, ajattelen tulevaisuutta. Tai vanhempani ovat eläkkeellä. Juuri niin. Nämä lauseet auttavat puhumaan eläkkeestä. Minusta aihe on tärkeä, vaikka se on vielä kaukana. Niin minustakin. Kun tunnet sanat, tunnet olosi varmemmaksi. Ja ymmärrät keskusteluja paremmin. Kerropa Mika, mietin juuri, mitä kuulijamme ajattelevat. Totta. Pidättekö tähän asti podcastistamme? Auttavatko esimerkit ja selitykset teitä Suomen oppimisessa? Mitä aiheita toivotte seuraaviin jaksoihin? Enemmän työstä, arjesta vai ehkä aivan muista aiheista? Kirjoittakaa kommentteihin, mikä teitä miellyttää ja mitä voimme parantaa. Silloin tiedämme, mikä auttaa teitä oikeasti. Minulle tulee vielä jotain mieleen, Mika. Kirjoitat myös itse kirjoja, eikö? Kyllä. Kirjoitan lyhyitä suomenkielisiä tarinoita oppijoille. Siksi haluamme kuulla myös teidän mielipiteenne. Kiinnostaisivatko teitä lyhyet, itse kirjoittamani helpot tarinat suomeksi? Tarinat, joita on helppo lukea ja jotka tukevat oppimista. Kertokaa kommenteissa, pitäisittekö niistä. Ja myös, mitkä aiheet kiinnostaisivat teitä tarinoissa. Palautteenne auttaa minua kirjoittajana ja meitä podcast-tiiminä. Nyt tulemme viimeiseen aiheeseen. Puhumme työn vaikeista puolista. Aihe on meille tärkeä, koska olemme kokeneet sen. Niin, minullekin. Työ ei ole aina positiivista. Joskus työ on todella raskasta. Juuri niin. Tärkeä sana on stressi. Minulla oli ennen paljon stressiä töissä. Tehtäviä oli paljon ja aikaa vähän. Tiedän tunteen. Olin usein väsynyt työn jälkeen, enkä saanut päätä tyhjäksi. Stressi tarkoittaa, että pää on täynnä. Ajattelee koko ajan työtä. Tyypillisiä lauseita ovat, minulla on paljon stressiä, tai tarvitsen tauon. Minulla oli vaikeinta, kun työskentelin ja opiskelin samaan aikaan. Monelle se on raskasta.
Huomasin, että on pakko muuttaa jotain. Aloin pitää pieniä taukoja. Opin saman. Ennen en pitänyt taukoja lainkaan. Tauot ovat tärkeitä, myös lyhyet tauot auttavat. Esimerkiksi pieni kävely tai syvä hengitys. Minua auttoi myös kävely töiden jälkeen. Aivan, liike auttaa paljon. Nyt puhumme toisesta tärkeästä sanasta, burnout. Burnout kuulostaa vakavalta. Se on vakava. Burnout tarkoittaa, että stressiä on ollut kauan, eikä energiaa enää ole. Olin kerran lähellä burnouttia. Ihanko totta? Kyllä. Tein liikaa töitä enkä huolehtinut itsestäni. Olin väsynyt, ärtynyt ja vailla motivaatiota. Se kuulostaa raskaalta. Se oli raskasta. Tärkein askel oli puhua asiasta. Juttelin ystäville ja hain apua. Se ei ole helppoa. Ei, mutta se on tärkeää. Voi sanoa, minulla ei ole hyvä olo tai tarvitsen apua. Minua auttoi olla rehellinen itselleni. Juuri niin. Rehellisyys on tärkeää. Toinen ongelma työssä on liian helppo työ. Koin sitäkin kerran. Liian helppo työ tarkoittaa, että työ on helppoa tai turhalta tuntuvaa. Uutta ei opi. Tunsin seisovani paikallani enkä edistyvän. Aivan. Ihmiset sanovat silloin usein, minulla on tylsää työssä, tai minua ei tarvita. Se väsyttää myös. Kyllä. Minua auttoi etsiä uusia tehtäviä. Puhuin pomoni kanssa. Se vaatii rohkeutta. Pitää paikkansa. Voi käyttää helppoja lauseita. Esimerkiksi haluan oppia lisää tai tarvitsen uusia tehtäviä. Minua auttoi työpaikan vaihto. Sekin on vaihtoehto. Joskus tarvitaan muutos. Nyt kerromme, mikä meitä yleisesti auttoi. Minua auttoi rajojen asettaminen. Tosi tärkeää. Rajat tarkoittavat, että työ ei ole kaikki. Vapaa-aika on yhtä tärkeää. Opin lopettamaan työn kunnolla työpäivän jälkeen. Kyllä. On tärkeää, että työpäivä päättyy selvästi. Se tarkoittaa, että työ on ohi. Silloin aika on minun. Juuri niin. Tyypillisiä lauseita ovat työn jälkeen rentoudun. Tai tarvitsen omaa aikaa. Olen myös oppinut sanomaan ei. Se on hyvin tärkeää. Ei-sana ei ole epäkohtelias. Se suojaa terveyttä. En tiennyt sitä ennen. En minäkään. Mutta sen oppii ajan myötä. Työ on tärkeää, mutta terveys on tärkeämpi. Tuo on hyvä viesti. Kyllä. Jos koet stressiä, burnouttia tai liian helppoa työtä, et ole yksin. Monilla ihmisillä on näitä ongelmia. Aivan. Kieli auttaa puhumaan niistä. Kun tunnet oikeat sanat, voit löytää apua. Pienet askeleet voivat muuttaa paljon. Oikein. Askel askeleelta opit paitsi suomea myös huolehtimaan itsestäsi. Tällä pääsemme jakson loppuun. Tänään puhuimme monista tärkeistä aiheista. Aivan. Puhuimme siitä, miten puhua suomeksi työstä ja ammatista. Opimme, miten kerrot oman ammattisi ja miten kysyt toisten ammatin. Puhuimme myös eri ammateista, esimerkiksi tarjoilijasta, opettajasta ja käsityöammateista. Lisäksi puhuimme opiskelusta, tulevaisuuden suunnitelmista ja toiveista ja siitä, miten opiskelu valmistaa työhön. Toinen tärkeä aihe oli eläke. Kyllä, selitimme mitä eläke on,
miksi se on tärkeä ja mitkä sanat kannattaa tuntea. Lopuksi puhuimme myös työn vaikeista puolista. Esimerkiksi stressistä, burnoutista ja liian helposta työstä. Ja kerroimme omia kokemuksiamme ja mitä meitä auttoi. Toivomme, että tämä jakso auttoi teitä oppimaan uusia sanoja ja tuntemaan olonne varmemmaksi suomeksi. Jos piditte tästä jaksosta, käykää kanavallamme. Sieltä löydätte paljon muita podcast-jaksoja eri aiheista. Jaksoja on arjesta, työstä, kielestä ja elämästä Suomessa. Olitpa aloittelija tai jo edistyneempi Suomessa. Jokaiselle on jotain. Voitte kuunnella jaksot missä ja milloin haluatte. Monet podcasteistamme auttavat teitä oppimaan suomea askel askeleelta. Ja voitte aina oppia uusia sanoja ja lauseita. Iloitsemme paljon, kun kuuntelette podcastiamme ja kuljette kanssamme. Kiitos kuuntelemisesta ja oppimisesta. Toivotamme teille paljon menestystä Suomen oppimiseen. Nähdään seuraavassa jaksossa ja tulkaa taas mukaan. Hei hei ja nähdään pian!